Morjesta päivää. Nyt olisi työalla tämmönen ajettava ruohonleikkuri ja tää ei käy kunnolla. Tää on Caravan 12-100E. Joo. Ja kaikki pyörät kääntyy. Joo, eli täällä nyt on jotain ongelmaa. Mä en oikein tiedä, ei kun mä käyn vaan kunnolla, niin no lähdetään tätä selvittämään. Mä tänne itse asiassa on tää hihna joskus vaihtanut. Ainakin on vielä ei heijä. Caravan. No, lähdetään nyt selvittämään sitä vikaa nyt eka. Tää kumminkin lähtee käyntiin, mutta tässä ei oo niinku voimaa tehdä mitään. Että ja tämän piti vaan painaa pohjaan, toi tää käynnistyy. Oliko se nyt niin? Tää ei pysy tyhjäkäynnillä. Joo, ja tää sammuu, jos pistää liikaa kaasua. En tiedä, käykö tää nyt rikkaalla vai laihalla sitten. Joo. Joo, eikä tää ei voi käyttää niinku tiettyä isommalla kaasulla ollenkaan. Eli ei tässä tietenkään tehoa oo, kun ei voi enempää laittaa kaasua. No, nyt eka. No, mikä tässä nyt voisi olla sitten? No, ekana me kootaan ilmanputsari. Se on ilmeisesti tuo. Ja et saako tää bensaa, sekin voi toinen ongelma. Tossa on varmaan bensan suodatin. Niin ja tiedätte, että onko täällä bensaa? Sekin voisi tietty vaikuttaa muuten. Kyllä siellä on. Onhan siellä bensaa. Hyvinkin, että sitä nyt ei ainakaan johu. Onko täällä öljyä? Sekin voisi olla ihan niinku asiallista tarkistaa. On tää ainakin vuotanut täältä joskus jostakin. Onhan täällä öljy. Jos siitä ainakaan kiinni. Hirveän sotkunen tää kyllä on. Joo. Ja tämän piti painaa tosiaan pohjaa, että tän sai käyntiin. Siellä on vissiin joku kytki. Kytki vissiin tuolla on joku. Joo. No katsotaan tää ilmanputsari tästä nyt äkkiseltään ekana, että miltä se näyttää. Niin tai no, mehän voi ottaa koko ilmanputsari tästä alkuun pois ja kokeilla, että käykö tämä paremmin vai huonommin ilman ilmanputsaria. Jos se ilmanputsari on tukossa. Mitenköhän tän kuuluu lähteä? Joo, sitä piti vaan nostaa molemmilta puolilta yhtä aikaa. Niin. Lähtihän se sieltä. Tommoset. Ja tää näkyy tää meidän ilmanputsari. Ja no, tämähän näyttää lähestulkoon hyvältä. Lähestulkoon hyvältä. Ja tässä on tämmöset jotkut vielä. Siis
Tää näyttää varsin hyvältä kyllä tämä ilmanputsari, että ei tässä nyt ainakaan oo mitään. Sitten voitais katsoa, että onko se tulppa missä kunnossa ja minkä värinen se on. Tommosta höttöä pois ja... Ei, kyllä tämä on varsin hyvä. Ei yhtään hullumman näköinen. En mä usko, että olisi mitään vikaa. Katsotaan, ettei sille hirveästi ole. Eikä sitä mitään moskaa mene. Katsotaan, miten tää nyt käy. Joo, elikkä tuot laitetaan tuo pohjaan ja kokeillaan käynnistää. Parempi vai huonompi? Joo, tyhjäkäyntiä tää ei käy vieläkään. Muuta sitä kävis laihalla ainakin tyhjäkäyntillä. Taitaa alhaalla. Joo, ei minkäänlaista muutosta. Tää on oikein 12 heppanen. Oi. Mikä moottori tässä muuten on? Tässä oikein katsoa mielenkiinnosta. Joo, tää on ihan kunnollinen. Briggs et Strattoni. Joo, ei oo yhtään huono tää moottori. Tai mitä mä näistä tiedänkään. Joo. Ja katsotaan sitä tulppaa tuolta. Seuraavaksi missä kunnossa se on. Ja sitten täällä bensapuolella on, mä veikkaan, että siinä nyt on vika, että katsotaan tuo suoratin tosta nyt sitä ainakin ekana. Mutta mä etin sen tulpan täältä ekana, niin katsotaan se nyt aivan ensimmäisenä se. Täältä se tulppa löytyy. Tää näyttää aika hyvältä. Tässäkään tuskin on mitään vikaa. Eli se vika tuskin on syytyksessä eikä ilmanputsarissakaan. Eli mä vähän veikkaan, että se vika on tuolla kaasarissa ja se on kyllä ihan järkyttävän näköinenkin. Mut kokeillaan tää tulppa nyt kumminkin, kun mulla on tulppatesteri, niin katsotaan mitä tää näyttää. No niin, katsotaanpas. Vähän joutuu patentoimaan, kun eihän tää ollutkaan tuo pyöriettävä nippa, niin no, laitoin siihen tommosen jatko. Eiköhän se toimi. Laitan tosta päälle. Ja hyvältä näyttää. Otetaan vähän lisää kierroksia. Ihan samalta näyttää. Tässä on sitten vielä vähän matalampaa kierrosta, niin ihan hyvin näyttäisi toimimaan. Mikä tässä oli matala? Mitä 500 vai? – 200 on matali. Kyllähän se toimii. Ihan hyvä, eli tulpas nyt ei oo näin näkymin mitään vikaa. Tämmönen ihan kätevä tämmönen
tulppatesteri kyllä. Näiden kanssa saa kyllä aina ihmetellä, että mistä näihin saa uuden tulpan, kun nämä on aina jotain ihme harvinaisuuksia, mitä näissä on. Miksei vaan normaali tulppia? Joo, no en mä tätä ole vaihtamassa kumminkaan, kun tää toimii ja mä vähän putsasin. Ei ole niin karun näköinen enää. Joo, lyön takaisin ja lähdetään katsomaan tuota kaasaria täältä, että saanko sille jotain tehtyä. No, katsotaan tää suoritin tästä nyt ihan ekana, että hypätään tämä täältä pois ja katsotaan tuleeko tätä jotakin bensan tyylistä tavaraa läpi. Oikeastaan ainakin jotain heti tulee. Ei lähde millään. Joo. Erittäin hyvin tulee. Joo, suodattimessa siis ei oo mitään vikaa. Joo. Ja tulee ihan todellakin hyvin tavaraa, että tää suodatinkyä tuolla on varmastikin ehjä. Joo, eli ei tässä auta mitään muuta kuin alkaa tutkia tätä kaasaria. Ja mulla onneksi on ultraäänipesuri, minne tämän voi sitten heittää, että jos siellä olisi vika, siltä se nyt tosi vahvasti vaikuttaa. Täältä löytyi 8 pultti moskan seasta. Eikö lähde? Ja se on irti. Joo. Sellainen. Mitäs täällä näyttää? Onko täällä näin iso tää kaasari? Mitäs ihmettä? Siis tämähän on oikein kunnon kokoinen, jos mä nyt oikein näen. Mä ajattelin, että olisi paljon pienempi. Mutta onhan tää kumminkin 12 hepaa, niin se nyt ihan pieni voi olla. Tää ei oo enää mopoluokkaa kumminkaan, mutta on tää selkeästi isompi kuin mitä mä edes aavistin. Täällä on yksi tommonen kiinnike nähtävästi. Sitten täällä on näitä vaijereita. Nää kannattaa katsoa aina tarkasti, että miten nämä kaikki täällä menee, koska ne voi helposti laittaa väärin. Tai jotain väärää kautta tai jotenkin. Ei tästä kyllä hirveästi näe, kun tuossa on tätä moskaa niin paljon päällä. Täälläkö menee joku maadotuski? Minne tää menee? Maadotus menee... Onko tuo? On se maadotus. Se menee tuonne joku ja... Sieltä onneksi välittää, mutta tämä... Se menee niinku tonne alle. Se tulee tuolta, se tulee tänne näin. Jos liikuttaa Sitten täällä on tämä joku homma. Se menee tänne. Joo. Eipä tästä ole ihmeempää. Sitten vaan tuo imukaula tuolta. Irti taitaa kokonaan tää samaa tää. On joo. Tuolta vaan nuo irti. No ei vaikuta kovin haastavalta hommalta. No nyt selvisi tuo, minkä takia se ei toiminut täyskaasulla. Tässähän on ryyppy täällä päällä. Tuossa on ryyppy tossa kohtaa. En mä huomannut ollenkaan. Kun täällähän menee tää ryypyn vaijeri, kun tästä vetään näin. Ja se menee ryyppy päälle. No,
Nyt tuokin selvisi niinku, että minkä takia tää ei toimi täyskaasulla. Katsotaan vielä tää kaasu. Eikä sehän toimi niinku... No kyllä tää lähestulkoon täydellä kaasulla toimi näköjään. Ilmeisestikin. Sehän oli melkein tässä niinku näin. Katsotaan miten tää nyt toimii sitten. Ja nyt se on niinku tyhjäkäynnillä, mutta tyhjäkäyntiähän tää ei käynyt ollenkaan. Ja nyt tässä vaiheessa alkaa liikkumaan tuolta sitten. Joo. Ja tuokin vipuu tuolla sitten liikkuu tolla lailla. Ja oikein tässä on aika paljon niinku tämmöstä niinku tyhjää. Mistä ei niinku tapahdu mitään. Täällä pohjalla on tosi paljon tyhjää ja täällä ylhäällä on tää ryyppy. Joo. Semmonen systeemi. Että ei tää niinku ois voinutkaan toimia täyskaasulla tietenkään. Se käy vaan ihan hirveen rikkaalle. Joo. No, sitten mä nyppään nää tätä pois ja laitetaan tämä sitten pesuun. Joo, tässä on joku tiiviste näköjään. Laitetaan sekin pois sitä valmiiksi, joo. Otetaan tuo kiinnike tosta nyt ekana pois. Joo. Sitten hypätään tää itse kaasari täältä. Torksit täällä. Tai sais nuo varmaan, onko nuo kympit sitten. Joo. Pakovutki, oi. Järeä putki. Joo. Itse tää periaatteessa. Joo, se on niinku. Joo, siellä oli tommonen joku letku. Mikähän tuo sitten nyt oli, en tiedä. Onko tuo joku huohotus vai? Tai jotain semmoista. Joo. Mitäs tuolla näyttää? En tiedä mitä sillä kuuluis näyttää, mutta... Ai. Tehojen kannalta näyttää huonolta. Liikaa pykälää. Joo. No, mutta eipä tällä ole niin merkitystä. Tämmösen tehoilla kumminkaan. Minkäs näköinen tää sylinteri täällä on? Tää aika iso. Sitten nypätään nuo vaijerit vaan tosta. Mitenkäs nämä nyt täältä sitten lähteekään? Joo, no se lähtikin siitä jo. Ei ollut hankalaa ja... tää on tämmönen joku pikkurutkukin. Voiko senkin ottaa erikseen? Minkä takia siellä tämmönen on? Niin tää on jousi. Tämä on jousi tämä osa näköjään. Joo, ja tuo pitäisi lähteä tosta vaan. Varmaankin näin pyöräyttämään. Joo. Sitten meillä on tää kaasari tästä irti ja päästään tän kimppuun seuraavaksi. No niin, nyt oltais tän ultraäänipesurin parissa. Eli tämä oli tää Vevorin 10 litranen. On ollut hyvä ja mä säädin tuohon 6-5 asteeseen ja nyt siellä näköjään 6-4 tällä hetkellä. Se on kohta valmis ja
30 minuuttia ajaksi laitoin. Sekin on varmaan ihan passeli. Joo, näihin säätöihin mä nyt ei usko, että täällä yhtään koskee. Antaa ne olla miten on ja toivottavasti puhistuu näin vaan. Ja täällä oli tosiaan, otan tämä täältä irti. Eli täällä on tällainen säätö kans täällä. Tavallaan pääsuuttimen säätö. Tollanen vaan. Ihan näppärä. Täällä on tää kohokammio. Kohoa ja kaiken näköistä. Sellainen systeemi. Joo. Sen voisi oikeastaan heittää nyt jo. Kun se on niin lähellä, että heittää vaan tuonne jo ja laittaa vähän sitä pesuainetta sinne mukaan. Ja ei tälläkään ihan hirveästi ollut moskaa, jonkun verran. Mutta joo, heitään tämä nyt tonne. Tämä on siis tän näköinen systeemi. Eli siellä on tällainen koppa, mihinkä nämä vaan laitetaan sitten tonne. Ja tuolta. Onko sillä väliä, että miten pääsen laittaa? Kunhan se kokonaan on tuolla V-alla, niin se nyt on pääasia. Joo, sitten me laitetaan tonne vaan pesuainetta oikea määrä. En tiedä onko tää Oregoni yhtään hyvää, mutta tämmöstä mä oon käyttänyt. Ja tänne mä piirsin, että minkä verran suurin piirtein kannattaa laittaa kerralla. Niin. Joo, lorautetaan sinne vaan sopiva määrä. Tuossa näkyy, tuossa on tämmönen ohje, että minkä verran sitä voisi laittaa. Noin. Sitten vaan laitetaan tämä tätä tulille. No niin. Mä kerran kävin ton kääntämässä täältä, niin on tää vesi ainakin aivan likaista. Joo, ja 65 astetta vieläkin, niin tää on vähän kuuma tämä osa. Kyllä sitä niinku ihan näyttää niinku jotain moskaa lähtevä. Joo, eiköhän se siitä. On tää nyt varmasti parempi aine kuin mitä tää oli. No, kyllä sitä jotain irtos, mutta saa nähdä vaikuttaako tuo mitään. Onhan tää nyt selkeästi puhtaamman näköinen. Tästä lähti vähän maalikin näköjään samalle. No, mitä pienestä. Ja sitten veikkauksia. Onko parempi vai huonompi? No, toivotaan, että on parempi. Kyllä sitä ainakin moskaa lähti jonkun verran, mutta suuri osa lähti varmaan tästä ulkopuolelta kylläkin. Joo. Joo. Ja tää pikkujous näköjään meni poikki. Mikä tässä oli? No, sitä ei tarvitse ainakaan enää laittaa sitten. Mitenkä sitä täältä sai?
Noin. Miksi tässä edes oli tämä joukossa? Mitä tää? No en tiedä, siellä joku jousysteemi on. No se on nyt poikki kumminkin joka tapauksessa. No. Toivottavasti ei haittaa. Tämä tuli. Näin. Sitten tänne tuli tämä uohotussysteemi. Joo. Ja se on siellä. Sitten vaan ne ruutit tonne. Joo. Noin. Sitten vielä tuo yksi kiinnike. Tää tänne laittaa tämä. Pitää tuon ylemmillä kiristää vielä. Noin. Se olisi siinä. Joo, mä otan pesaletkon tonne laitoin tossa justi ja no tämä on tää nyt kunnolla, että ei oo niinku mitään ihmeempää. Tästä lähti se suutinputki, mikäli olikaan, niin tuosta vaan nyppäämällä irti. Senkin mä katsoin, että mikä se oli. Joo. Joo, sitten voitaisiin katsoa käyntiin vaan, että onko tää parempi vai huonompi. Toivottavasti parempi. Ja mä tuolta vähän voitelin, niin nyt tää toimii huomattavasti paremmin tämä systeemi nyt. Tää oli ihan hirveän jäykkä. Nyt tää niinku oikeesti toimii. On oikeastaan vähän aika turhankin löysä jo. No, ei se haittaa. Mä jätän nuo tosta vielä laittamatta nuo kaikki. Koska jos mä tyhjäkäyntiä jo mun säätää, kun tää ei käynyt tyhjäkäyntiä ollenkaan. Elikkä niinku tuolla. Ei millään lailla käynyt tämä näin, niin jos saisin tyhjäkäynnin edes toimimaan ja saisi tähän vähän niin kuin vetoa, että tällä pystyisi ajamaan, kun tämä niin kuin sammuu vaan, jos tätä joutuu yhtään väännättämään. En oikein tiedä, että mikä siellä oli sitten. Olisiko se voinut ottu kospaa jotenkin tuolta? En tiedä. Mut kokeillaan. Ei ainakaan heti sanonut mitään. Antaa vähän lisää kaasua, jos se auttaisi. Tässä laitetaan ryyppy, kun nyt sekin ainakin toimii, tai pitäisi toimia. Heti lähti ryyppy. Kokeillaanpa.
ei tää vieläkään käy tyhjäkäyntiä. Pitää sitä kokeilla vähän saada paremmaksi. Niin, ja nyt se käy tyhjäkäyntiä. Eli tämä on nyt aika lailla säädöissään tuo tyhjäkäynnin seos. Joo. Sitten on seuraavaksi vuorossa tää isomman kaakun seos sitten. Kyllä käykin nätisti, kun ei toi käynyt tyhjäkäyntiä niinku aikoihin. Tää käy nyt varmaan ihan liian rikkaalla. Kokeillaan säätää tästä laihemmalle vähän se nessakierros. Heti huomattavasti parempi. Pelas nyt. No niin. No tää on ihan älyttömästi tehokkaampi. Mitäs säätää vielä yhden? Mitäs nyt? Se vähän niinku pouksutti. Laitaanko takaisinpäin vielä? Oisko siinä? Kyllä. Antaa olla noin. Nyt se on ihan niinku aika lailla hyvä. Pitää käydä testaa vielä ajamaan sitä vielä tuolla niinku tuntuu, että pystyy tällä ajamaan nyt ylipäätään. Ota ihan älyttömästi parempi kuin mikä oli. Laitetaan nuotosta vielä siihen ja käydään testiajolla. Joo, en tiedä sitten, että mikä sillä loppujen lopuksi oli pieleessä, mutta nyt ainakin tuntuisi pelittävää ihan, että joo, antaa olla. Toki tämähän tietenkin vähän vaikuttaa vielä seokseen, tää rikastaa, kun me lyön nämä tänne. Mitäs tää nyt tuli? Tuliko tää tänne? Tänne. Noin kenties. Ilmeisesti. Mä en oikein en muista enää, mutta eikä näitä väärinkään voi saa kovin helposti. En ainakaan usko. Vetästään tuo tonne ja tää vielä rikastaa tuota seosta jonkun verran, kun tuo aukokin on huomattavasti pienempi nyt tässä. Tähän voisi muuten vähän isontaa tuota reikää tosta. Vai meneekö tää putsari tähän sitten tielle? Miten sinne menee? Tämä on ihan hyvän näköinen, mä tiedän. En mä tällä mitään tee, antaa olla. Antaa olla miten on. Nyt oli just toisinpäin.
Nui. Tässä näkään vähän voisi isontaa tuota reikää tonne näköjään. Joo, ja tänne tuli sitten tämmöset tutit ja mitäs muuta. Noin ja tämä koppa. En mä sitä viitti puhistaa, kun se on hyvän näköinen, kun se on vähän tommonen ajan patina. Noin. Pitää nyt kattoo, joutuuko tää säätää vielä. Kun tää rikastuu nyt tästä tuo seos varmastikin. Ja sehän voi olla hyvää vaan. Ei käy laihalla. Kun mä sitä laihemmalle laitoin. Joo, kun mä kiristin tätä näin, niin sehän meni laihemmalle. Joo. Kyllä onkin hyvän näköinen. Sitten vaan seuraavaksi vaan testiajoa ja toivotaan, että pelittää. Lähteekö tää enää edes käyntiin? Kyllä lähti. Kyllä hetken näin ei pysynyt tyhjäkäynnillä tämä. Se oli tosiaan tässä se kierrosluvunsääntö ja tuolla oli teoksessa tyhjäkäynnillä. Tai pienille kuormitukselle. Unohdin tuon varmaan näyttää kyllä aikaisemmin. Joo. Ja mä veikkaan, että tämä systeemi täällä on jotenkin mennyt päälle jättää jotain. Mä en vähän öljysin, mutta mä ei niinku kierrä kunnolla. Nyt on kaasu pohjassa. Tää pitäis kiertää ylemmäs. Kyllä se nyt toimii. Jotenkin tämä ei kierrä vaan kunnolla ollenkaan. Mutta nyt tämä ei sammu ollenkaan, se nyt on se pääasia. Ja nyt tää on niinku tyhjäkäynnillä. Otan tätä ykkönen. Tää ennen sammu suoraan. Nyt tää menee ihan näin, ei mitään. Tää tuo joku hihna tai joku luistaa. Laitan tätä kutonen. Eli tää on nopein vai kutonen. No nyt tää lähti yllättävän hyvin, mutta jos on vaikka ylämäki, niin se vähän niinku empii. Kokeillaan sitä vielä. Tää onkaan sillä... Tässä jotenkin saa kiristettyä sitä hihnaa. Ja kyllä tää niinku aika hyvin toimii. Niinku näin tyhjäkäynnillä. Laitaan sitä kaasua.
tää niinku hidastuu aika paljon. Sitten lähtee vetämään. Tää nyt aivan toimii. Niinkö näin? Et siihen niinku jää tuo hihna luistamaan. Jotain siihen niinku pitäis tehdä. Kyllä kun vauhtiin pääsee, niin ei oo mitään ongelmaa. No nytkin vähän niinku hidas tähän ylämäkeen. Joo, toimii aivan. No joo, nyt se on kumminkin ihan käyntikuntoinen, että ei mitään. Hieno homma. Pitää katsoa vielä, että mikä siellä on. Onko se hihna kulunut vai onko se sen jossain kireyssäädössä tai ongelmaa tai jotakin. Vai onko se hihna vaan venynyt tai jotakin. Joo, tollanen. Toimii, yes. Jos on jotain vinkkejä heittää, niin voi laittaa. Tai ylipäätään tästä näin, että jos on jotain kokemusta. Mutta joo, ei tällä kertaa tämä enempää. Morjens!